Meillä oli alusta asti selvää, että tämä konsepti tulee rakentumaan vastuullisuuden ympärille. Ja me tullaan tekemään vastuullisia tekoja joka ikinen päivä. Mä oon Teemu Tuomarla, mä oon Haltia Lake Lodgen toimitusjohtaja ja osaomistaja. Haltia Lake Lodge on luontoboutique-hotelli, sijaitsee Nuuksion kansallispuistossa. Meillä on 20 hillittyä ja tyylikästä lodge-hotellihuonetta ja 5 tällaista glamping-luksustelttaa. 2018 alettiin ensimmäisen kerran katselemaan tätä aluetta vähän sillä silmällä. Nykyinen yhtiökumppani niin sitten kertoi, että tässä on tällaisessa hiljassa myynnissä 2 kiinteistöä, jotka on aika vähällä käytöllä. Alettiin sitten tutustumaan asiaan vähän pintaa syvemmältä, ja aina kun tänne tuli niitä ensimmäisiä kertoja, niin aina oli joku aasialaisen näköinen ryhmä lähdössä johonkin suuntaan, ja aika nopeasti rupesi näyttämään siltä, että tämähän on aika hyvä paikka aloittaa luontomatkailuyritys. Ja Nuuksion kansallispuisto on Suomen kolmanneksi vierailuun kansallispuisto, yli 300 000 kävijää, vieressä Haltian luontokeskus, joten voiko parempaa paikkaa olla. Ja tämän jälkeen sitten niin ensimmäiset liiketoimintasuunnitelmat, joita sitten tehtiin vuonna 2019, niin on kirjattu, että 60-70% meidän asiakkaista tulee olemaan ulkomaalaisia, varsinkin aasialaisia matkailijoita. Mutta hieman toisin kävi. Sitten tuli pandemia ja asiat meni aika lailla uusiksi. Äkkiä oltiin siinä tilanteessa, että piti miettiä tosissaan, että ketä ne meidän asiakkaat on ja miksi ne meillä oikeastaan haluaa tulla. Me tehtiin sitten aika iso harjoitus siinä nopeasti nopeasti kävi selväksi, että meidän konsepti kyllä kantaa ja meillä on paljon muitakin sellaisia asiakasryhmiä, jotka varmasti haluaa meille tulla, joiden varaan voidaan rakentaa. Ja näin suomalaiset B2B-asiakkaat valikoituvat siinä alkuun. Tämä kesä on kyllä näyttänyt sen, että kansainväliset matkailijat on pikkuhiljaa palaamassa ja ilokseni voin todeta, että löytäneet myös meidät ihan selkeästi niin, että meillä on enemmän ollut tänä kesänä ulkomaalaisia kuin kotimaisia matkailijoita. Osana meidän ympäristöpolitiikkaa me tehdään joka vuosi talkootöitä. Meillä on 6 päivää talkootöitä Metsähallituksen projekteissa ympäri Nuuksion kansallispuistoa. Me ollaan nyt 2 kesänä mun yhtiökumppaneiden kanssa tehty talkoilla patoja. Eli me ollaan ennallistettu suota ja silloin ensimmäisellä kerralla me alettiin miettimään sitten, että mitäs jos me tehtäisiin tästä sellainen konsepti, jota voitaisiin tarjota myöskin asiakkaille. Kasvava trendi maailmalla on kyllä se, että matkailijat on entistä tiedostavampia ja yhä useampi matkailija haluaa tehdä jotain merkityksellistä sillä lomalla ollessaan. Me tehdään paljon semmoisia juttuja, jotka ei tuota suoranaisesti rahaa. Ja mä oon ajatellut sen asian niin, että hyvä tulee hyvän luo. Että jos me tehdään tämmöisiä juttuja, jotka ihmisten mielestä on merkityksellisiä, ne tuottaa hyvää sille ympäristölle, ne ihmisille, koko yhteisölle, niin loppujen lopuksi se kantaa sitten myöskin sen liiketoiminnan yli. Eli ja loppujen lopuksi se tuottaa meille sitten aikaa myöten myöskin sitten lisää sitä liiketoimintaa.